avun tarve tällaiselle tuelle on ikääntyvillä ihmisillä todella suuri, koska asiointi on mennyt hyvin paljon internettiin. Sain siellä ryhmässä myös itse hyviä vinkkejä. Itse olen saanut IT-tukea aikuisilta lapsiltani, jotka työskentelevät sen parissa. Se on ollut mulle erittäin antoisaa ja hyödyllistä, ja sitten olen halunnut jakaa sitä tietoa, mitä minulla on, muillekin.